Näin otetaan sitten tällä kameralla tämä ottelu loppu. Kalpa vastaan Huskit, kahdenaan ottelu. Huskit johtaa 3-1. Valitettavasti noita ottelun avausmaaleja en päässyt kuvaamaan, mutta kuvaillaan tästä eteenpäin tällä tänne kameran muistiin ja sitten jaan tämän sinne YouTube-kanavalle. Kalpasi, Huskit siis 3-1 johdossa. Aloitus tuolta Huskien puolustusalueelta. Saastamoisen kentällinen siihen Huskeilta. Saastamoinen keskellä Kalpalta puolestaan. Maire Kylmälä vastaan Saastamoinen P-piste aloituksella. Huskit pelaa alivoimaa. Näin kiekko jäähän siitä. Aloitus, kiekko tulee tuohon Huskeille sitten Ollilalle. Siitä tulee sitten Markkanen hyökkäysalueelle. Markkanen, pääseekö siihen vetopaikkaan Markkanen, mutta hyvin puolustaa Kalpa omaa aluetta. Kettunen kiekossa, Kettusen purku, mutta hyvin Markkanen katkoo. Sitten Kettunen uudelleen, näin pääsee Saastamoinen. Pienestä kulmasta lähtee Saastamoisen veto, menee kuitenkin takanurkasta ohitse. Viivasta tulee hyvin vastaan sitä Honkala. Honkala heittää kiekkoa, päätyy sinne Kylmälä ensimmäisenä. Hyvin Markkanen katkoo laidassa Markkanen. Näin tulee siihen sitten Kalpa, pelaajat pääsee omalla alueella kiekkoon. 20 sekuntia vielä Kalpalla ylivoimaa. Näin tuo Kalpa kiekkoa hyökkäysalueelle loistavasti katkoo siinä Honkala tuossa omalla siniviivalla. Näin Kalpa kiekossa kiekottelee siinä Kettuselle. Kettusen avaus pääsee Hatula keskialueella. Näin pääsee Kalpa purkamaan keskialueen puolelle. Hämäläinen. Ollila. Ollilan heitto toiselle puolelle. Siellä on sitten vastassa. Näin hyppää kentälle. Sieltä sitten suoraan pääsee kiekkoon Hyvärinen. Tuo kiekkoa hyökkäys oli suoraan jäähyaitioista. Kiekkoon pääsee sitten Hatula. Tuleeko vetopaikka Hatulalle? Hyvin puolustaa Kalpa siinä tilanteessa. Näin pääsee Topi Virtanen. Virtanen vastaan Markkanen kiekossa. Markkanen suojaa hyvin kiekkoa. Markkanen tuolta maalin takaa. Kiekko kertyy tänne toiselle puolelle sitten. Törmälehto lähtee toimittamaan kiekkoa. Nyt on paikka, siitä Kemi laukoo. Markkanen irto kiekossa, mutta hyvin oma Kalpa maali vaati hereillä. Markkanen kiekkoa sinne maaliin eteen. Pääsekö sitten Hatula? Ei pääse Hatula siitä ampumaan. Sitten viivassa Törmälehto. Törmälehto lähtee viemään kiekkoa tuonne, heittää kiekkoa maalin eteen. Uudelleen Törmälehto. Törmälehto maalin eteen. Kiekko siellä pelattavissa. On edelleenkin pelattavissa. Lopulta maalivahti pääsee pistämään lapasta kiekon päälle. Ei vieläkään tule pelikatkoa, vaan Kalpa pääsee kiekkoon. Näin lähtee Kalpa omalta alueelta. Kalpa pelaaja kaatuu siinä Hatulan mailla. Siitä ei rangaistusta tule. Ja näin sitten tulee laukaus sieltä. Hyvin torjuu maalivahti Rissanen tuolla Huskin maaleissa. Ja maalissa ja siitä peli katko. 14,5 minuuttia pelattu ottelun avauserä. Tässä pelataan ensin 25 minuutin erää ja sitten toista erää pelataan niin kauan kun en keretään pelata. 3-1 johtaa Huski. Tuomas Parviainen aloittamassa Kalpa pelaatista. Parviainen voittaa aloituksen. Parviainen itse siinä kiekossa lähtee vetämään. Vetää kuitenkin takanurkasta ohitse. Sinne ensimmäisenä sitten Kalpa pelaaja pääsee kiekkoon. Hakee maalin eteen syöttää. Hyvin katkoo Honkala. Uudelleen sitten pääseekö siihen Törmäkangas, Elmeri Törmäkangas on tämä numero 67. Partaveke Pipossaan istui tänään täällä katsomossa, kun häntä jututtelin. Sitten pääsee siihen Huskipelät väliin. Hyvin tulee Kettunen viivasta. Nyt on Huskeilla vastaiskun paikka. Honkala. Honkala pääsee hyökkäysalueelle. Honkala lähtee kiirtämään puolustaja Airaksista. Vetää se vetopaikkaan. Veto kuitenkin hiukan jää piippuun. Hyvä hyökkäys kuitenkin Honkalalta. Näin sitten viivaan kiekkoa. Mutta Törmäkangalle. Törmäkangas eteenpäin sinne. Vähäaholle. Vähäaholle keskustaa. Siitä tulee ja loistava maali. Elmeri Törmäkangas kiekko maaliin. Ja Huskit johtaa ottelua 4-1. Elmeri Törmäkangas maalintekijä. Olipa hieno maali Törmäkankalta ja Huskit johtaa 4-1. Oli se toinen Elmerille. Toinen maali. Oliko toinen maali 6-7? Taisi olla toinen maali Törmäkankaalle. Näin on peli jälleen käynnissä 4-1 johtaja, paitsi on päättyy tuo hyökkäys siitä sitten Huskeilla ja pelikatko ja aloitus tuohon keskialueen puolelle. 15,5 minuuttia pelattu ottelun avauserää 4-1 taululla. Huskit johdossa keskialueen puolelta jatketaan. Siinä on Kylmälän kentällinen Kylmälä. Koljonen oikeassa laidassa ja vasemmassa laidassa sitten Terkola. Maalin tekijä numero 67, Elmeri Törmäkangas. Syöttäjä numero 24, Nuutti Vähäaho.
ja numero 64, Joni Honkala. Peli ja Kalpa kuuluu huudot tällä hetkellä täällä Haapaveden jäähallissa. 4-1 johtaa Huskit. On kyllä yllättänyt tähän otteluun Huskit, kun tulee sitten paikka Kalpalle. Kiekko menee kuitenkin ohitse. Tuosta sitten pääsee Kalpa-pelaaja kiekkoon siihen. Parviainen hyvin puolustaa Huski-pelaaja. Sitten seuraava pelaaja Aapeli Leskinen. Leskinen puottaa viivaa Virtaselle. Virtasella tykki paikka. Virtasen tykki lähtee. Menee kuitenkin ohitse Rissasen vartioma Huski-maaliin. Näin irtokiekossa siellä ensimmäisenä sitten Koponen, ja Koponen taklataan nurin, ja siellä tulee rangaistus sitten. Rangaistus sitten tulee sieltä Huski-pelaajalle. Werneri Spring lähtee istumaan minuutin rangaistusta, ja siitä pääsee sitten pelaamaan ylivoimaa Kalpa. 1-4 tappiolla. 4-1 johtaa Huskit. P-piste aloitus oikealta puolelta katsottuna Rissasen maalista. Aleks Hatula sekä Eetu Lehtola hyökkääjistä puolustajina siinä tässä alivoimassa. Hyvärinen sekä, ja näyttää siltä, että tuleeko sieltä jopa enemmän sitten rangaistusta siitä. Hyvärinen Törmälehto puolustajina. Edelleen tuo jäähyaition luukku auki siellä. Sinne lähtee toinen mies. Tuleeko sitä 2+10 sitten, ja sinne menee Kemi kärsimään varmaan tuota minuutti plus 10. Kyllä sitä ulosajoa tuleeko sittenkin. 1+10 siitä tulee, kuuluu tuomari kertovan tuolla vaihtoaitiossa. Ja näin sitten jatketaan oikealta puolelta katsottuna. Maalivahti Rissasen ristikosta. P-piste aloitukseen. Hatula kumartuu. Vastassa siinä oli Parviainen. Hatula tärkeä voitto. Lehtola, Törmälehdolle. Taneli Törmälehto omalla alueella, pääseekö heittämään kiekkoa keskialueen puolelle. Samalla kaikuu täällä sekä Huskin kannustukset että Kalpa kannustukset. Tunnelma nousee Haapaveden jäähallissa. Kalpa omalla alueella, Airaksinen levitys toiselle puolelle Virtaselle. Virtanen avaa keskustaan. Siitä katkoo kuitenkin hyvin Huski-pelaaja keskialueella. Näin tuo sitten Hyvärinen kiekkoa hyökkäysalueelle. Pääseekö Hyvärinen, veto lähtee rystyllä. Hyvärinen jäi Partavekelle eilisestä päivästä mieleen. Hän karvaasi hyvin kiekkoja tuolla hyökkäysalueella. Sitten tulee veto sen Virtanen pysäyttää omalla alueella. Virtanen oman maalin taitse. Näin Virtanen lähtee siitä tuomaan hyvä levitys siihen vierustaan Airaksiselle. Airaksinen heitto tuonne Parviaiselle, ja sitten kiekkoon pääsee lopulta omalla alueella Törmälehto. Taneli Törmälehto omalta alueelta. Törmälehto lähtee tuomaan kiekkoa. Hyvin kuitenkin puolustaa Kalpa keskialueelta. Lehtola pääsee kiekkoon. Lehtola heittää kiekkoa vain tuonne Kalpa-alueelle. Sieltä hakee Virtanen omalta alueelta. Virtanen oma maalin taitse. Siitä Virtasen syöttö sitten eteenpäin, ja lopulta kiekko menee aina tuonne maalivahti Rissaselle asti, ja näin siitä peli katko. 17.20 pelattu ottelun avauserää. 4-1 johtaa Huskit. Oliko siinä mitään? Ei siinä varmaan. No. Se on vaan niin tarkka nyky. Joo, niin. Se on vaan niin tarkka nykyään. Harmi.